katukuva muuttui kirjavasti näyttelyksi, joka tosin kiinnosti kansalaisia, sillä oltiinhan näissä vaaleissa lähdössä uudelle linjalle. Uusia aatteita ja uusia tuulahduksia vaaleihin toi erityisesti äärimmäinen vasemmisto, joka järjesti myös suuria ulkoilmakokouksia. Hakaniemen torille oli yli 10 000 ihmistä kerääntynyt seuraamaan vasemmiston vaalikokousta, missä esiintyi useita puhujia lyhyin vaalipuhein. Äärimmäinen vasemmisto järjesti myös pääkaupungissa vaalikulkujen, lippuineen ja iskulauseineen. Kulkuet ja kokoukset sujuvat täysin rauhallisesti. Vaalipäivien lähetessä vaalimainostus yhä vain kiihtyi, sillä nyt oli saatava viimeisetkin epäröitsijät mukaan. Rotaatiokoneissa pyöri suuria painoksia ja vaalipäivän aamuna olivat sanomalehdet täynnä vaalikehoituksia. Niinpä tulos olikin suurin Suomen historiassa, sillä noin 80% äänioikeutetuista kävi täyttämässä kansalaisvelvollisuutensa. Vaalipäivän aamuna vedettiin liput salkoihin. Myöskin invalidit kävivät äänestämässä. Heitä kannettiin jopa baareilla äänestyspaikkoihin. Maaseudulla saapuivat äänestäjät hevosilla ja linja-autoilla kaukaisimmiltakin seuduilta joukolla äänestyspaikalle. Maaseudullakin sairaat ja vanhukset vaikeuksista huolimatta kävivät vaaliuurnilla. Juuri sen vuoksi äänestysprosentti kohosikin suuremmaksi kuin milloinkaan aikaisemmin. Nuoremmat saapuivat hiihtäen pitkienkin taipaleiden takaa. Keskuslautakunnassa tapahtuu vielä erittäin yksityiskohtainen vaalilippujen ja vaalilistoihin vedettyjen viivojen tarkistus. Yksinomaan Uudenmaan läänin vaalipiirin keskuslautakunnassa oli 300 henkilöä suorittamassa äänten tarkistuslaskentaa. Tulokset olisikin saatu muuten nopeasti selville, mutta poikkeusajan vuoksi oli otteilla äänestäjiä tavattoman paljon, ja varsinkin Ruotsissa äänestäneiden otteita saatiin odottaa. Melko pian voitiin kuitenkin todeta, että vasemmisto oli saanut näissä vaaleissa 1/2 edustajapaikoista. No niin, tervehdys kaikki internetin katselijat ja erittäin hyvää iltaa. Tämä on Maailmankaikkeuden hömppäkanavan lähetys suorana täältä Espoosta ja meillä on tänä iltana sosialismin teoria ja käytäntö -ohjelmasarjan erikoinen eduskuntavaaleihin keskittyvä jakso. Nimittäin tämä ohjelmahan on tyypillisesti keskittynyt sosialistiseen rakennustyöhön tai ainakin sen simuloimiseen erinäköisillä tietokonepeleillä. Mutta nyt eduskuntavaalien lähestyessä lienee ajankohtainen tämä vaalihumu tässä näin. Ja tässä käsitellään nyt sitten sosialistien toimintaa parlamenttivaaleissa. Ja sitä varten meillä on täällä vieraana tänä iltana eduskuntavaaliehdokas Markku Korvela Uudenmaan vaalipiiristä. Tervetuloa. Kiitoksia. Tämä on hieno tilaisuus päästä keskustelemaan asioista. Mä itse en kyllä käyttäisi sosialismi, enkä sosialistitermiä, vaan kyllä mä oon ihan kommunisti. Tämä nyt on vähän tämmöinen mausteero, mutta, kyllä. Mutta ei se nyt sosialismikaan niin kuin väärin ole, siis niin sanotusti. Mutta kaikki kommunistit ovat sosialisteja, mutta kaikki sosialistit eivät ole kommunisteja. No tavallaan joo, siis se on, mm-hmm. se,
jos tähän niin kuin termistön historiahan tulee nyt käytännössä tuolta vähän silleen, että miten se nyt sitten niin kuin poliittinen suuntaus määrittää itsensä, että ne, jotka enemmän Marxia lukenut, niin puhuu kommunisteista, sitten Engelsissä niitä puhutaan sitten sosialisteista enemmän, että ei se on makuero, että ei sillä hirveästi ole väliä. No niin, mutta siellä on chatti hieman tuota piilossa, yritetään saada nostaa sitä vähän ylemmäksi. Joo, no niin, nyt se tulee vähän paremmakin. Siellä sanotaan iltaa, taitaa olla Hömppäkanavan historian toinen vieras. Ja se voi hyvinkin olla näin, että näin on asian laita. Kiva olla toinen. No niin, pääset kakkoseksi heti tässä jossakin. Katsotaan, meillä on sitten kaksin pelejä tulossa, että pääsetkö myös siellä kakkoseksi. Ja heitäs nyt parit vielä, ennen kuin päästään asiaan, niin parit vaaliteemat tässä näin. No kyllähän tämmöinen iso asia on tämä toimeentulokysymys yksinkertaisesti. Siis se, että miten voi olla mahdollista, että meillä on niin kuin maailmanhistorian rikkain yhteiskunta ja rikkaimmat niin kuin tavallaan resurssit, niin miten se voi olla, että se jakautuu niin epätasaisesti? Tämä on niin kuin tämmöinen iso kysymys, jota tietysti omakohtaisestikin tässä on joutunut pohtimaan. Ja sitten myöskin se, että minkä takia niin kuin aina niitä heikoimmassa asemassa olevia kyykytetään niin kuin eri tavoilla, niin kuin byrokraattisesti tai jollain epämääräisillä tavoilla, ja sitä mä en niin kuin ymmärtänyt. Et mä en ole koskaan siis, mä oon kotosi aika köyhästä perheestä ja köyhästä suvusta, ja sitä kautta tavallaan omakohtainen kokemus siitä, mutta että se, että minkä takia se ongelma ei vaan niin kuin ratkee. Ehkä sit yksi semmoinen kysymys, mihin mä tässä olen kiinnittänyt myöskin huomiota, on tämä tällainen, niin kuin, että mikä se on se niin kuin logiikka tai joku tapa ajatella, että ihmisiä asetetaan eriarvoisiin asemiin ylipäätään. Ei nyt välttämättä kysymys ole taloudellisesta, mutta että myöskin esimerkiksi just tämä niin kuin rasismi ja tällainen, että mikä siinä... Mikä siinä on, että... Mä otan nyt yhden esimerkin tähän. Yksi tällainen espoolainen kansanedustajaehdokas otti esille tämän, että sotaveteraaneille pitää niin kuin antaa erityistä tukea. Joo. Ja sitten mä niin kuin kommentoin, että on erittäin hyvä asia, että meillähän tulee niin kuin maahanmuuttajina ja turvapaikanhakijoina aika paljon niin kuin siis sotaveteraaneja, jotka on erittäin traumatisoituneita. Kyllä. Ja jotka vaatii varmasti niin kuin erityistä huomiota. Ja tämä mun kommentti otettiin siellä, että mä oon nyt joku maanpetturi, että tää on niin kuin, että miksi sä muutat niin kuin yhtäkkiä tätä keskusteluaihetta ja bla. Sitten niin, että onko nämä nyt sotaveteraanitkin jotenkin niin kuin sitten niin kuin eriarvoisia, riippuen siitä, että mistä ne tulee ja mitä ne niin kuin on. Että mä en missään nimessä halua, niin kuin mun omat isovanhemmat on ollut sotaveteraaneja ja monella tavalla. Mutta että mikä tässä nyt sitten on, että joku irakilainen sotaveteraani onkin yhtäkkiä eri asemassa kuin suomalainen sotaveteraani. Sitä mä en niin kuin ymmärtänyt, että miksi ihmisiä asetetaan ylipäätään niin kuin eriarvoiseen asemaan niin kuin sen taustan ja lähtökohdan ja tällaisen niin kuin takia. Että tämä mua niin kuin hämmäsi se keskustelu, että se meni heti niin kuin hirveän jotenkin niin kuin ongelmalliseksi. Että koko tämä mun niin kuin esitys oli jotenkin, niin kuin se koettiin tosi loukkaavana ja hyökkäävänä. Mun mielestä sotaveteraani on Herran Jumala sotaveteraani. Ja valitettavasti niitä meidän keskuudessa on. Mä toivon, että tulevaisuudessa ei ole. Kyllä, kyllä. Ja mainitsit tuossa tosiaan tuon toimeentulon kysymykset, niin meillä on täällä tänään nyt sitten ensimmäisenä simulaattorina, johonka laitamme teidät käymään läpi, niin
tällainen perusturva peli. Katsotaan nyt, saadaanko me tuohon nyt näytöt päälle sitten, niin pääsemme tästä näin. Ensinnäkin erittäin hieno juliste, jonka mä löysin tähän näin tähän teemaan liittyen. Mun mielestä, jos kokoomusnuoret on sua vastaan, niin silloin sä et voi olla ihan täysin paha ihminen. Että kyllä se kokee sut vaan. Joo, siis tää on vähän kyllä hyvä. Joo, aina tää tavallaan niin kuin, tietysti liittyy tähän dialektiikkaankin osittain, että se sun vastustaja jotenkin määrittää myöskin sinua. Mutta tässä on ollut myös sellaisia epäilyjä ilmassa, että sinä et oikeasti olekaan leipäjonoissa käyvä köyhä, vaan tuon unkarilaisen miljardöörin George Soroksen masseilla elävä agentti provokaattori. Joo, siis mä on aina, siis mä itse asiassa tänään pohdin tätä, on mielenkiintoinen, niin kuin mä laajensin tavallaan, joo, siis me ollaan ilmeisesti sinä ja minä niin kuin Sorosin rahoittamia jonkinnäköisiä myyriä. Kyllä, myös minun on kohdistunut tämmöinen epäilys, mutta että nyt tässä me pystymme tällä simulaattorilla sitten testaamaan, että ei tarvitse luottaa meidän illuminaattien. Harmittaako niitä rahoja ei ole näkynyt, että niillä olisi kyllä ollut tarvetta, mutta että mä tänään niin kuin mietin tietty tämmöistä asiaa, että kun näitä, kaiken, niin kuin näitä salaliittoteoreetikkoja on paljon. Ihmiset. Joo. Ja eli erinäköisiä salaliittoja on ja tai niin kuin teorioita. Ja toki on olemassa ihan oikeitakin salaliittoja. Niitä on todistettu olemassa olevaksi. Mutta että mä niin kuin mietin, että mitä nämä salaliittoteoreetikot tai niiden niin kuin viljelijät yrittää niin kuin perustella. Kun mehän tiedetään jo, että kapitalismi on paska ja että porvari pettää aina ja näin. Niin miksi sitä tarvii enää niin kuin kaivaa näitä tällaisia? Et se on vähän sama, että mä yrittäisin nyt todistaa, että Ruotsissa asuvat ihmiset enimmäkseen puhuvat ruotsia. Ei se tarvi enää mitään helvetin niin kuin uusia teorioita tai todistusaineistoja tai yhtään mitään, koska se on niin kuin itsestään selvä asia tavallaan. Niin, mutta tavapäähän siinä onkin, että suurimmalla osalla se ei ole kuitenkaan selvää, että kapitalismissa itsessään voisi olla jotain sisäsyntyisiä ongelmia tai ristiriitoja, ja sitten se on helppo selittää tällaisilla salaliitoilla, että se selittää, miksi kaikki niin, asiat menee päin kapitalismi. Myös Demlan niin. Kätyri tuolla kommentoidaan, siellä Maksuli kommentoi. Mitä me ollaan nyt? Demlan kätyreitä. Eli Demlahan on tämä tietysti demokraattinen lakimies. Joo, ei ole kyllä, ei ole sitä vaikka yliopisto-opintojen takana, mutta en ole kyllä oikeustieteelliseen vielä haksahtanut. Mutta nyt meillä alkaa simulaatio tässä näin. Selvä. Eli tämän pelin pointtina on selviytyä tukiviidakosta vuoden ajan, ja sikäli meillä pitäisi molemmilla olla suuret harjaantuneisuudet tähän, koska jos me olemme oikeita köyhiä emmekä Soroksen agentteja, niin me olemme varmaankin kokeneet kaiken tämän jo aikaisemmin. Mutta me kuulumme siis tähän porukkaan jotain 620 000 suomalaista köyhyysrajan alapuolella. Ja vähintään joo. Mikähän se köyhy, onko se Euroopan siis se? Se on varmaan se mediaanitulo laskutapa tuossa. Se on varmaan, siellä jo. Mitä 1200 vai mitä se on ne tulot, että milloin no, ollaan? No anyway, en mä muista sitä, se vähän vaihtelee tietysti. Okay. No niin. Pelihahmo. Painamalla yläpalkissa olevaa hahmon kuvaketta voit lukea esittelyteksti. No niin, olet 35-vuotias yksinhuoltaja. Asut 15-vuotiaan poikasi kanssa vuokrakaksiossa Vantaalla. Ei vittu, miksi aika Vantaalla? Läheltä meni. No, kaikista paikoista. Mutta myös Vantaaltakin he voi äänestää joku sua, kun sä oot Uudenmaan vaalipiirissä. Voi olla Kouvolakin. Joo, en mä nyt kosiskele kyllä ketään. Viimeisin pitkä työsuhteesi makkaratehtaan linjastolla meni tehtaan YT-neuvottelujen myötä. Kun ansiosidonnaisesi kului loppuun, olet tehnyt sekalaisia hommia muun muassa kaupan kassalla ja siivoojana. Poika aloittaa syksyllä lukion. Omat opintosi eivät koskaan edenneet sitä pidemmälle. Et ole nähnyt entistä puolisoasi vuosiin, mutta hän maksaa elatusmaksut ajallaan. Elatusavun lisäksi tulosi koostuvat työmarkkinatuesta, asumistuesta ja lapsilisästä. Pelkillä yhteiskunnan tuilla ei kuitenkaan pärjätä pitkään. On löydettävä töitä. Eli roolipelin aika. Kyllä, no, kyllä. No, mietin, täällä on jotain puolisa. Mittareita täällä näin. Mutta no, se 200, onko se nyt niin kuin euroa sitten?
Ilmeisesti joo, raha. Tämä kertoo, paljonko sinulla on rahaa käytettävissä. Painamalla yläpalkissa olevaa raha-ikonia voit tarkastella tulojasi ja menojasi tarkemmin. Mistäköhän on randomin oloinen summa kyllä tuo. No, mennään sille. Stressi. Niin. Tämä on se oleellisin juttu. Tämä kertoo stressitasosta. Ei ole totta, toi on kyllä... Pelin aikana tekemäsi valinnat joko lisäävät tai vähentävät stressiä. Tuo emoji on kyllä aika kuvaukin. Realistinen simulaatio. Äänet päälle ja pois, okei. Ohjeet ja lisätiedot, siitä voi tulla. No niin, mennään sitten. Eteneminen. Ja täällä näkyy tosiaan pallo, kuukaudet. Tää helvettiin. Niin aivan, joo. Eli, mietin, eli vuosi etenee tässä joo, näin joo, nyt joo. Sitten. Alkaa tammikuusta. No niin, mennään. Okei, nyt ollaan kirjaston koneella. TE-toimisto kysyy, miksi aloitat työn haun? Vastaus kysymykseen on yksinkertainen: lasku. On maksettava ja poika pidettävä leivässä. Edellinen työsuhde päättyi makkaratehtaan YT-neuvotteluihin. Työttömyysturvan eteen on nähtävä vaivaa. Aktiivimalli. Tätä on tehty jo. Siis ensin mä en pitäisi tehdä työllistymissuunnitelma. Mä en ole suoraan sanottuna, siis aktiivimalli, se vie suoraan sanottuna mun kuukausitulosta pauttiarolla jonkun 60. Niin mä en oo ees alentunut tekemään yhtään mitään sen eteen suoraan sanottuna, koska se on vaan siis, se on niin kuin arsesta se homma, että minkööt sitten. Ja nämä TE-toimiston järjestelmät, siis mun täytyy myös myöntää, että mähän olin nyt tässä työttömänä joitakin kuukausia ja siinä on se 3 kuukauden karenssi. Mutta sitten sen jälkeen mulla olisi ollut oikeus varmaan jonkin sortin työttömyysturvaan. Siis mä en vittu jaksanut, ihan oikeasti. Eikö, siis mä en jaksanut on, käydä siis, tätä TE-toimiston systeemiä läpi. Mullahan on tällä hetkellä siis mä en sit perustoimeen. Mä yritän nyt kaikkia näitä free-kuvioita pyöritellä, mutta kun niistä ei tule rahaa paljon paskaankaan. Ja, mutta et mulla on hyvät kokemukset niin kuin siitä palvelusta kyllä ollut, mitä sieltä on saanut. Mutta ei se auta yhtään mitään. Niin. Mutta tämä on nyt ensimmäinen monivalintakysymys tässä nyt sitten. TE-toimisto tarjoaa eri keinoja. Kyllähän tuosta nyt. Työnhaku, valmennus, työkokeilu vai tämä touhu on ajan hukka? Kyllä ymmärrät hyvin, mikä näistä on. Kolmonen ei ole aivan siis. No niin. Nyt rapsahti. Heti päränsi karenssit. Ei, mutta karenssi pärähti saman tien. No ei yllätä kyllä. Sinua rankaistaan karenssilla, koska et suostunut tekemään työllistymissuunnitelmaa. Eikö heille? No joo. TE-toimisto katkaisee työttömyysturvasi 30 päiväksi. Kyllä mä sen on tehnyt, mutta siis, tässä oli semmoinen ongelma itse asiassa omalla kohdalla ihan kuin reaalisesti. Että mä tein liian... Tämä nyt menee ehkä päihteiden piikkiin, mutta mä teen siis ihan järjettömän kunnianhimoisen työllistymissuunnitelman. Kaiken maailman tekemättä Eurooppaa. Tason joo, työ, joo. Niin kuin yritys ja startupit ja kaikki oli siellä niin kuin tulilla. Ja ei sitä yritystä kannata ikinä mainita. Ei sitä. Missään, ei, mutta mistä sen tietää, kun sä klikkailet vaan teikö. Kaikki vaan teikö. Mä totesin, että jos sulta kysytään jotain, niin kannattaa aina sanoa, että joo. Koska muuten oot niin kuin kusessa näissä ylipäätään. Mutta se on niin kuin yrityksessä, että jos sä sanot, että sulla on valmius perustaa oma yritys, niin sitten on niin kuin, että okei, rahahanat kiinni, että sä ei, mutta hei, sä voit kuvitella, kuinka uskottaisiin siis silleen tavallaan realistisena mun yrityssuunnitelma. No ei, sinne tarvitse olla realistinen. Ei, mutta ei, kun se ei siis, joo, mutta siis silleen. Mutta... Okei, mutta sun tulot tippuivat anyway. Kuitenkin 809 euroa. No eihän tuonne tois pahaa. No, ei mulle ole paljon toinen enempää nykyäänkin. No joo. Alkoipa vuosi huonosti, josta on saatava lisää rahaa. Mitä teet? Ain toimeentulotukea. No, näillähän mennään. Kyllä mä nyt tuohon jonkin sortin prostituutiokuviota mä varmaan harkittisin, mutta siis pimeätä rahaa. Okei. Sä menet suoraan nyt tälle. Mennään näillä. Kuukausi päättyy, vaikutus rahaa miinus 851 euroa. Mitä tuo nyt tarkoittaa? Onko se nyt velkaa sitten? No nämä on kaikki, kato varmaan sun laskut, mihin on mennyt, eli sä oot nyt velkaa 651 euroa tilimiinoksella. No eipä yllätä kyllä. Joo. Niin ja nyt kun, kato kun nythän tuli se päätös, että sakoista ja muistakin veloista voi joutua perkele linnaakin vielä jossain vaiheessa, mutta siellähän toisaalta ei sitten mitään ongelmaa. No se on. No kyllä mä lainaan vanhemmin, eihän mä pysty ottaa pikavippiä, kun ei ole luottotieto. Muista, että saattaa roolipeli tässä, sulla on vielä luottotieto. Niin, ei, kyllä mä lainaan vanhemmilta. Okay. Siis se kuitenkin. Siis.
Lainaat vanhemmiltasi rahaa, lupaat maksaa takaisin heti, kun tilanteesi helpottaa. Ei mitään kiirettä, vanhempasi sanovat. Mulla on melkein jo plussalle, hän sanoo 150. No niin, tämähän menee ihan nappiin nyt sitten. Tiedät kuitenkin, että tämä vanhempi tässä on joutunut tekemään. Et voi lainata heiltä enempää. Okei, eläke on pikkuinen. Okei, me saatiin siitä 500 euroa lainaa, mutta me ei päästy edes nollille sillä. Että... No ei, tämä on ihan hukka. No niin, nyt tulee syvää tulee poliittista paha. Kommentaaria. Hallituksen mielestä kaltaisesi työttömät tarvitsevat pientä patistusta. Tämä on paha. Sinun pitää on esimerkiksi paha. Tehdä hieman työtä tai aktiivimalli leikkaa siivun työttömyysturvastasi. Tähän hätään et löydä muuta kuin lehtien puhelinmyyntityötä. Palkka on provisioluonteinen, eli huono, jos lehtiä ei saa myytyä. Voit päättää, teetkö työtä osa- vai kokoaikaisesti. Olen ahkera, teen täydet tunnit. Teen töitä, mutta vältän rasittamasta itseäni. Kolme, en jaksa tehdä töitä. Hain toimeentulotukea. Siis toi työ on, mä en kutsuisi tota edes työksi. Siis jos joku asia niin on oikeasti niin kuin, anteeksi nyt vaan tämä termin huoraamista, niin toi nyt, jos joku on sitä. Ja tuolla tulee myös kommentti, että Lindorff tässä terve olisi asiaa noista maksamattomista laskuista. Että siellä on nyt jo niin, Lindorffin edustaja linjalla. On, siis mulla on niitä kyllä kieltämättä, en mä sitäkin kiistä. Mutta kyllä mä varmaan nielen, eli olen ahkera ja teen täydet tunnet. Että no niin. Kyllä se, niin kuin se lähti. Mitä helvettiä nyt tapahtuu? Kauhea ryminä. Ja vittu. Palkan myötä tukesi pienenevät ja menot kasvavat. Ai helvetin perse. Tämä on pitänyt, minkä palkan siis? Ei, tämäkin on niin, eihän myyt siis, lehtiä ihan huolella. Ei, mutta kun ei. Kun tässä on nyt tämä, niin kuin, ei, ethän sä nyt lehden siis puhelinmyyden mitään palkkaa saa. Mutta sä sait 600 euroa kuukaudessa, ettei silloin kyllä elä. Stressi kyllä niin, kasvaa aika raakasti. Joo, stressi kasvaa myös. Ei yllätä kyllä. Olet muutama satasta rikkaampi kuin jos olisit elänyt työttömyysturvan ja toimeentulon varassa. Et, sä vaihoit niin kuin nyt 5 stressiä parin sataan euroon. Että... No niin, no ei, mutta hei, come on. Päätät, että lehtien myynti saa toistaiseksi jäädä. No todellakin, olen kyllä ehdottomasti. Siis mäkin olin niin kuin, mun eka duunipaikka kunnollinen oli tuommoinen, mutta kesti 2 päivää. Mutta oikeasti kommentoimassa siis tätä. Tuolla tulee kommenttia. No se on no, oikeasti vittu, kauan vittu. Kadoksissa ollut veljeni Elephant Seed tuolta Prahasta, jonka kommentoi, että... Mä en usko, että hän on Lindorffin asialla täällä, mutta kuitenkin. Ei, voi hyvinkin olla, kyllähän näitä on. No niin, mehän päästiin plussan puolelle. Tollahan joo, 84 euroa, kyllähän sillä tollahan saa jo pari riisipussia. Pari keissiä bissejähän sille sai. Pojallasi on asiaa. Kaverit ovat menossa Ylläkselle hiihtolama viikoksi. Reissuun menee enemmän rahaa kuin luulin, poikasi sanoo. Hän tarvitsisi 250 euroa. Olkoon menneeksi, tai ei käy. Tämä on vähän silleen kyllä itse asiassa henkilökohtaisesti vähän delikaattikin juttu, mutta että, kyllä mä näkisin nyt tässä tilanteessa, että kannattaa feikata, että on rahaa ja maksaa, ja sitten itse pitää niinku olla viikko syömättä. Tämä on oikeasti niinku iso juttu. Että ei lapsille ei, tai että lapsia pitäisi mun mielestä... Niinku, tämä nyt on tämmöinen, jonka itse on kokenut niin kuin omassa lapsuudessa, kun ei ollut rahaa. Niin ei meillä, se ei koskaan niin kuin näyttää, tai siis välillä, mutta ettei mitenkään niin kuin fataalilla tavalla. Tämä saattaa olla sosiaalisesti ihan niin kuin vitun niin kuin, tiedätkö, silleen, perseestä, jos se äijä pääse sinne. Että olkoon menneeksi. Että kyllä se niin kuin silleen on niin kuin mun mielestä. Että kyllä se vaan... Joo, kyllä se vaan pitää mennä. Niin. Kirpaisee, mutta poikasi on hyvillään. Ja joo, kyllä se kannattaa niin kuin jotenkin vähän feikata lapsille, että menee paremmin kuin mitä oikeasti menee. Okei, päästiin maaliskuuhun saakka. Ja... Nyt on taas niin, että joo. Okei, olet ystäväsi kanssa kahvilla, kun puhelimesi soi. Et tunnista numeroa. Vastaat vai ei? Kompa kysymys riippuu tietysti vähän siitä, että onko se... 020 vai se 020. Niin, mutta se on tuntematon, kato siinä. Kyllä mä vastaan. Ei tästä on niin paljon huoneen. Ja tuolla kommentoidaan myös, että on kyllä Lindorffilta tullut kirjeitä, että kyllä se lämmittää. No se aina lämmittää, kyllä täällä kaikki on saanut. Joo, ei tarvii ystävänpäivänäkään olla ilman viestejä. siinä on siistiä. Intrum Justitia on se toinen, joka muistaa aina. Joo, mutta tässä taloudessa on kyllä tullut niinku todella... raaka määrä nimittäin, niin mikäs päivä se on, 36 niin kuin perintäkirjettä tuot postilaatikosta. No joo, anyway. Okei, Virtanen soittaa Uudenmaan TE-toimistosta päivää. Kuinkas työnhaku edistyy? Ja tuo on kyllä
Siis mulle ei kertaakaan soittanut. On soittanut, mulle on soittanut. Mulle ei ole kertaakaan, siis mulle sähköpostia laittaa. Joo, ne soittaa siis, kyllä, kyllä siis mulle soittaa. Mä oon ihan tyytyväinen, siis kyllä se... Jatka ne, siis kyllä, en mä niinku mikään niinku työn välttelijä siis sinänsä ole, mutta toi kyllä pitää ihan paikkaansa, näinhän se meni. Töitä ei toistaiseksi ole, mutta jatketaan etsimistä. Kyllä joo, mutta ei näillä spekseillä nyt. No niin, ja TE-palveluista tulee jopa ehdotus. Kiinnostaisiko kokeilla vaatteiden myyntiä? Ilmoitit tammikuussa, että olet halukas työkokeiluihin. Nyt TE-toimiston hyrkäilijä tarjoaa sinulle sellaista vaateliikkeestä. Työkokeilusta ei makseta palkkaa ja vaateliikkeeseen autoilu vie rahaa ja aikaa. Olisiko parempi käyttää aika palkallisen työn? Millä mitun autolla mä autoilisin? Mä en oikeasti suostu. Tämä on periaatteellinen kysymys. Minä en ilmaista. Jos nyt jumala on, jos firma ei pärjää perkele niin kuin ilman tota, tai ettei pysty maksaa palkkoja, niin sitten on kyllä niin kuin todella jotain. Ja DJ Hoddokilta tulee, että yksi tuommoinen puhelu jäi väliin tammikuun lopulla, koska olin sairaana. Lupasivat soittaa samalla viikolla uudestaan, eivät ole soittaneet. No eipä viikolla. Se riippuu niin paljon sitä ihmisestä, joka siellä on siis. Tämä on niin kuin mun kokemus. Stressi on edelleen samalla tasolla, tulot vaan niin kuin romahtelee tässä. Ei kun stressi, kato, toi kumuloituu. Eli nyt sulla on kato 10 stressiä. Ei kun helkkari, niin onkin. Joo. Eli nyt siellä on todella niin kuin narua kaula. Mä en tiedä, missä vaiheessa toi niin kuin sit rupeaa tulemaan liikaa. Narua löytyy. TE-toimiston mukaan olet kieltäytynyt työllistämistä edistävästä palvelusta ja sinua rankaistaan karenssilla. 60 päivää. Kyllä härkäne. Toi on kyllä... On kyllä härkäneen tota, oikeasti tuo karenssi. Tuossa on kyllä... Aiotko hakea toimeentulotukea? Pakkohan se on. Eihän tässä ole oikein vaihtoehto. Paperityö vie aikaa ja syö hermoja. Todella. Raha tulee silti tarpeeseen. Itse asiassa munkin pitäisi tehdä toimeentulo. Mä oon tehnyt opintotukihakemuksen nyt, mutta nyt... Mä en osaa nyt vielä kestää. Sanoa. Siis mulla on itse asiassa tällä hetkellä päällä sellainen tilanne, että mulla on ollut tuolla tota, niin kuin liiton työttömyyskassassa. Mistä on tullut siis ihan niin kuin ok, mutta nyt kun mä totesin, tai huomasin, että mä en ole maksanut liiton jäsenmaksua nyt vähän aikaa, että katkaiseeko ne sitten jossain vaiheessa sitten liiton rahatkin. Ilmeisesti. Pitää nyt skarpata siinä, että tässä tulee rahaa tässä jossain vaiheessa. Okei. Kela on saanut TE-toimistolta tiedon karenssistasi. Kela muistuttaa, että toimeentulotukeasi voidaan alentaa, jos laiminlyöt velvollisuutesi pitää huolta itsestäsi. Okei, sitäkin voidaan vielä alentaa. Stressitaso on muuten aika hurja nyt. No joo, stressitaso on 15, mutta päästikö me nyt plussan puolella? Ei lähellekään. Päinvastoin. Miten se nyt meni niin, että se meni huonommaksi? -500. No siinä oli vittu niin paljon laskuja sitä ja edellisestä velkaa, että ei mahan mitään. Rahatilanteesi näyttää huonolta, nyt ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Ei, tämä on kai, se on pikavippi otettava, ei tässä oikein muuta voi... Vipeillä elää. Tämä on kyllä niin todella tätä huono ratkaisu. Vippi. Korko on järkyttävän suuri. Mitäköhän se tossakin on? Siinä varmaan jotain kumuloitavaa, mutta on 50 vähintään. Päätät lyhentää lainaa 100 eurolla joka kuukausi, ettei velka karkaa käsistä. Tilanteesi, no nyt me ollaan 481 euroa. Tilanteesi on sen verran tiukka, että Kela myöntää sinulle toimeentulotukea pariksi kuukaudeksi. Tostakin mulla on vähän vaihtelevia kokemuksia, että yleensä se on kyllä aina kuukausi vaan kerran. Niinpä. Tuki on kuitenkin tarkoitettu viimesijaiseksi avuksi. Virkailija sanokin, että asuntosi Vantaalla on liian kallis. Kuukausivuokra on 920 euroa ja kohtuullinen vuokra olisi lähemmäs 800 euroa. Jos et vaihda halvempaan kämppään, toimeentulotukeasi alennetaan. Halvempia asuntoja on kuitenkin vaikea löytää Vantaalta. No, muutat pois Vantaalta halvempaan asuntoon, en muuta. Meinaatko, siis mikä tahansa kuin Vantaa on parempi. Okei. Okay. Muutan pois. Muutetaan. No niin, Hyvinkään. No en tiedä. Parempiin piireihin. Ojasta allikkoon, mutta ei haittaa. Vuokrasi pienenee, mutta samalla pienenevät tukesi. Lisäksi autoiluun menee nyt enemmän aikaa ja rahaa. Ai niin, meillä on se auto. Menisit junalla, perkele. Paitsi, että jos on Hyvinkäällä jossain, missä ei ole junan. Tämä poika unohtui tässä tosiaankin nyt, että se saattaa olla aika niinku kettuun tuohon. Niin, sille jää kaikki kaverit. Joo, eipä tullut tosiaan. Poika, se on ollut hiljainen muuten jälkeen. Stressi on muuten noussut kyllä aika niinku. Mutta on tää kyllä niinku. Tämä on aika brutaali. Tämä on niin kuin selviytymiskauhua parhaimmillaan. Kyllä. Okei, no mutta nyt ei ole miinuksen puolella kuitenkaan vielä.
Mitäs sitten? No niin, bensapumpun, siinä on hieno saappi siinä. Omaisuuden realisoimista, tämähän on aina niinku kova. Tällehän nämä niinku rikkaatkin yleensä rakentaa. Omista muuta rahanarvoista kuin vanhan saapisi. No joo, mullakin on. Mä oon aina laitettu, että maksoin 500 euroa mun Volvosta. Miksi ei tässä tule koskaan, koskaan sitä vaihtoa, että mä voisin ottaa valtiolta lainaa ja ostaa sillä firman, jolla mä voisin rikastua, niin kuin Sipilä teki aikoina. Mm. Ja tuolla tulee itse asiassa todellinen libertaarineuvo, eli siis lapsiparkahan saisi lopulta mennä tässä lapsen töihin. Ja myydä, todellisessa libertaardiassa lapsi pitäisi myydä sit saman tien, että sillä hän saisi. Mutta pirun sääntö Suomi, kun se ei ole vielä laillista. Suomi on. Siis näitäkin kyllä kansainvälisesti tietysti, eikö eBayssäkin ollut jotain tämmöisiä vähän. Mitähän nyt noin niinku sääntö-Suomen purkajat, kun tuli oikeasti nämä sääntöjä. Sääntöjä on nyt purettu niinku esimerkiksi tuolla vanhustenhuoltoalalla, niin onko vielä näitä Tere Sammanlahtia, jotka kannustaa siihen, että puretaan vielä vähän normeja? No kun eihän se kahta rahalla saa. Se on se kapitalismi. No joo. No mitä me tehdään? Mitä tehdään? Pitääkö Saabi laittaa nyt myyntiin? Laitetaan myyntiin. Rahat on loppu, mutta myydään Volvo. Myydään. Sellainenkin biisi on olemassa. Niin on, mutta vaihdon totta. Romun joukkoliikenne. Kyllä. No Hyvinkäältä pääsee onneksi kyllä junalla. Että. Kyllä se pääsee, mutta tämä nyt riippuu, että pitää mennä. Mutta kato, hyvä puolihan siinä on se, että jos olet työtön, niin ei ole paljon liikkumisen niin tarvetta. Niin. Ei ole rahaa käynyt missään alkoon muutenkaan. Käynyt, niin mitäs siitä? Aika hyvät rahat sai Saabista vielä, vanhasta Saabista. 1500 on kyllä hyvä muuten. On. Nyt ei ollut ihan mikään niin turha vehi. Plus jatkossa rahasi eivät kulu bensaan, vaan joukkoliikenteen kausikorttiin. Kaupalla on kuitenkin ikävä seuraus. Tililläsi on nyt rahaa, joten et tarvitse Kelan mielestä toimeentulotukea. Ei, no tää olisi pitänyt hoitaa pimeänä. Niin, totta. Tyhmä. Käteisellä. Toisaalta jos Kela vaati sitä sulta, niin sitten taas niin kuin... No niin, no se on sitten... Ne kuitenkin tietää niin, sen. Niin, mutta sä voisit voinut heittää. Kato, kaverin sopuhinta olisi voinut... Kato, vaikka tehdään kuin feikki kuiti, että satasella meni. Mutta niin siis nimenomaan olisi myynyt vaan pienemmällä hinnalla, niin kuin sillä ei tehnyt feikkikuitti. Ei kun niin, feikkikuitti vaan, että joo, että me myytiin sen. No, saat TE-toimistolta työtarjouksia. Nyt meillä on kuitenkin helvetisti massia niin kuin verrattuna tähän aikaiseen. On muuten aika. Tollahan lähdetään jo etelä. Toimistotilojen siivousta eri puolilla pääkaupunkiseutua. Työ on koko aikaista ja palkkakin menettelee. Työ vaatisi kuitenkin auton, mitä sinulla ei enää ole. No mitä helvettiä tuossa nyt enää, siis tämäkin on mulle tullut vastaan. Joo. Siis mä olin työhaastattelussa, tiedätkö, ja meni aika pitkälle, siis ihan onko ok meininki. Niin sitten tuli se, että pitäisi olla oma auto. Sitten mä olen lähtenyt, että kyllä tämä on niin kynnyskysymys. Mä olen sanonut, että olisi ollut kiva, jos tämä olisi tullut niin esille jo aikaisemmassa vaiheessa, kun tuossa. Se oli ihan niin ok työpaikka, mutta se olisi vaatinut semmoista ilmeisesti jotain. Asiakaskäyntiä. Se on lähes mitäs joka paikassa. Nyt helvetti, mitä sä teet tuossa tilanteessa? No niin. Vaikeista autoksi ajokortiksi on muuttuu, jos ei niin ole sillä. Nimenomaan nyt, kun ne meni, auto meni, niin no, kumpi nyt on sitten semmoinen? Annat asian olla ehkä. En mä nyt ainakaan ilmoittaisi yhtään mitään. Siis. Karenssi sieltä pätkähtää kuitenkin. Et otat tarjottuja tätä vastaan, niin sinua rankaistaan karenssilla. Ja taas 60 päivää. Stressi on muuten aika hurjalle taso. Siis tää on niinku jännä homma, että se on mitä sä teet, niin stressiä tulee. Ihan niinku törkeä. Mä ymmärrän. Eikä kyllä. Se myöskään vähene tässä näin. Ei, siis niinku, se, mä en tiedä mitä tästä voisi tehdä. Niin, mitä tästä voisi tehdä, että se vähenisi. Mutta tää on kyllä myöskin niinku, kyllä pätee tähän tosielä, niinku reaalielämään aika pitkälti. Tuleeko sieltä jotain? Saat Kelalta ikävän kirjeen. Sen mukaan olet toistuvasti toiminut työvoimapoliittisesti moitittavalla tavalla. Onko toi ihan oikea termi? No toi kuulostaa just nimenomaan Kelan kieleltä kyllä, että se on ihan varmasti oikea termi. TE-toimisto asettaa sinulle työssäolovelvoitteen, mikä tarkoittaa, että et enää saa työttömyysetuutta. Oikeutesi työttömyysturvaan palautuu, kun olet esimerkiksi tehnyt 3 kuukauden ajan töitä tai työllistänyt itsesi yrittäjänä. Matkasi tyssää tähän. Mitä helvet, me kuollaan nyt. Tää oli kuolema nyt sitten tässä pelissä, että me päästiin puoliväliin. Me päästiin heinäkuuhun. Heinäkuuhun vaan. No ei, vaan, tässä ei niin mennyt kuin... Että... No. Rahaako ne nyt sun pihalle ammattavat? Ei tämän sinänsä yllätä, mutta kun tämä on valitettavan jotenkin realistista. Mutta jäi meille rahaakin, mutta stressiä on kyllä ihan helvetistä. Mitenköhän sen pojan käynyt sitten?
No joo, en mä kyllä tiedä sinänsä, että kyllähän me oltais voitu niinku ihan hyvin elellä tossa noin, koska meillä oli kuitenkin noin paljon rahaa, että silleen... Kyllä tuolla olisi muutaman kuukauden pistellyt. Mm, pihistellyt, koska niinku meillähän me, parempi tilannehan meillä oli tässä koko tämän aikaisemmin tämän pelin aikaa. Joo. Mutta okei. Mutta aika kova mun mielestä tämmönen niin kuin Suomen Yleisradio Oy:n tuottama tämmönen selviytymiskauhupeli kyllä. Niin kuin... Kyllä tämä ja yllättävän niin kuin tavallaan realistinen siis siinä mielessä, että siinä on paljon sellaisia asioita, mihin itse on niin kuin törmännyt tässä, kun on nyt joutunut tässä pyöriin. Ja just isoimpana toi, niin kuin, että vaikka sulla olisi oikeuskin ja vaikka sulla olisi mahdollisuus johonkin etuuteen, niin vittu kun sä et vaan jaksa hakea sitä, kun toi niin, on tehty tahallaan niin vaikeaksi ja monimutkaiseksi. Joo, ja tässä tietysti se, että tuossa noi kulut on aika kovat ja sitten tämä niinku perheellisyys, mikä itselle nyt ei onneksi ole. Niinku silleen, että se on ihan eri asia. Totta kai, että jos sä niinku yksin elet, niin sitä pystyy sumplimaan, mutta että jos sulla on joku huolettava, niin sitten se on niinku ihan eri tilanne. Mutta se on varmaan aika monen tilanne itse asiassa kyllä. Ei tämä kyllä hyvältä näytä. Tämä on tietysti tämmöinen, mitä mä nyt sanoisin, tasapainottelu. Siis lähinnähän tässä on taustalla pitkälti se, että mitä mä tuossa nyt kirjoitan yhtä tekstiä, jonka mä jossain vaiheessa julkaisenkin tässä. Siis se, että kun nykyään puhutaan paljon tästä niin kuin tavallaan niin kuin kapitalistisen tuotannon ja jakamisen ongelmista. Puhutaan perustulosta ja sitten SKP:lläkin on tämä perusturva-aloite ja on ihan niin, ok. Te ehdotatte 1200 euroa. Se on joo, perusturvaksi. Kyllä ja mutta se on siis tavallaan siis siinähän on siis ideana ollut se, että se on noussut tässä vuosien varrella, mutta siinähän taustalla on se, että se on se EU:n asettama niin köyhyysraja. Että sen yli nostettaisiin porukkaa. Ja se on siinä mielessä niin kuin, sehän on ihan niin kuin järjettömän tuntuinen summa, jos sitä miettii. Niin kuin, suurin piirtein se, mitä mä saan nyt niin kuin ansiosidonnaista minus verot. Olisiko se 1200 euroa puhtaana käteen, kysytään tuolla? Mä en suoraan sattuna muista. Tarkistaa siis. Luen nyt omat ohjelmat. Mun mielestä se on. Mun mielestä se on puhtaana käteen jo. Mutta mä en suoraan sattuna muista, en mä jaksa tarkistaa sitä. Mutta enemmän mä haluaisin kiinnittää huomiota siihen tuotannon hallintaan ja hallinnon ottamiseen, joka on kuitenkin se, joka olisi oikeasti se kapitalistisen systeemin ikään kuin ytimeen hyökkääminen. Tämä tällainen sen tuotannon jakaminen, se on ensinnäkin mun mielestä se on siinä mielessä vähän hurskastelua, koska se tuotanto tapahtuu joka tapauksessa niin kuin hyvin usein epäeettisesti ja ympäristöä tuhoten ja ties millä periaatteilla, niin ikään kuin sen tuotannon niin kuin hedelmistä kamppailu on siinä mielessä mun mielestä vähän niin kuin toissijasta, tai eikä niin vähänkään. Nyt pitäisi kamppailla siitä, että kuka hallittaa niitä tuotantovälineitä, miten tuotetaan ja mitä ja näin. Siitä ei puhuta, se on niin kuin tabu. Joo, toi on ihan totta. Tai niin kuin, jos nyt dialektisesti tai muuten mietitään, niin sillä ne pitäisi yhdistää sillä tavalla, että ne on niin kuin saman asian kaksi puolta sikäli, että niin kuin tämä liberaali vasemmistokin puhuu paljon siitä, että pitäisi olla perustulo, joka ratkaisisi kaikki nämä luokkayhteiskunnan ongelmat. Mutta sitten taas toisaalta, että jos tuotanto pysyy edelleen yksityisissä käsissä, niin silloinhan se perustulo on vain tulonsiirtoa yksityisille niin kuin tahoille. Eli siihen perustuloon tai muuhun pitäisi sitten yhdistää se vaatimus siitä sosialisoinnista. Ja kun siinä on, siis meidän pitäisi joka tapauksessa niin kuin tehdä niin kuin ihan järjettömän radikaaleja muutoksia. Siis on tietysti ihan selvää, että jos miettii vaikkapa SKP:n esitystä 1200 euron perusturvasta, niin sehän käytännössä kyllä vaatisi jo aika radikaaleja muutoksia niin kuin muillakin tasoilla. Mutta niin, mistä rahat? Se on tietenkin se kysymys, niin, mitä kaikki kysyvät. Kyllä ne periaatteessa löytyy, mutta se, että pystytään... tällä hetkellä siis iso ongelma on se, että kun työväenluokalla ei ole valtaa eikä keinoja pakottaa porvaristo suostumaan oikeastaan enää minkäännäköisiin myönnytyksiin. Tähän on tietysti monia syitä, mutta sitten tämä on... Mä itse asetan sen kysymyksen niin kuin vielä laajemmin, että tämän niin kuin
Kyllä mun vähän niin kuin tätä, lukee paidassa, että no pasaran, mikä tarkoittaa, että niin kuin suurin piirtein vapaasti käännettynä, niin kuin, että nyt riittää tai ei enää, tai ei edetä. Niin mä oon vähän sitä samaa mieltä siinä, että nämä tämmöiset niin kuin kapitalismin niin kuin sisällä olevat, eli niin sanotut immanentit, yritykset jotenkin pärjätä pääoman kasautumisen niin kuin jatkuvan prosessin kanssa on ohi. Ne on ollut itse asiassa sitä jo pitkään. Kapitalismi itse on, sehän tässä on vähän niin kuin outoa, että kapitalismi itse tavallaan, tai no mä nyt puhun aika vähän oudosti, mutta siis tavallaan, että tämä kapitalistinen järjestelmä itse ymmärsi tämän jo aikoja sitten. Mm. Että tässä on tavallaan kysymys siitä, että sä et niin kuin kapitalistisen tuotantojärjestelmän piirissä pysty enää oikeastaan niin kuin siis tuottaminen ja kaikki tällainen niin kuin kasvu on pitkälti rakentunut tämmöisten keinotekoisten niin kuin elementtien ja tämmöisten niin kuin kaiken maailman finanssikapitalismi tietysti siinä se tällaisena niin kuin jäävuoren huippuna, mutta siellä on paljon muitakin tällaista niin kuin ilmaa. Mutta se yrittää jotenkin vaan nyt pärjätä. Ja siinähän se on tosi hyvä. Se perustuu tismalleen sille, että kun kapitalismissa ei ole mitään oikeastaan muuta logiikkaa kuin se voiton kasvattaminen ja se. Ja siinä on tämä erittäin hieno elementti, eli tämä raha. Siis raha nimenomaan siinä mielessä, mistä Marx puhuu, eli tavara, jolla on pelkästään vaihtoarvo. Niin se pystyy yhdistämään niin paljon intressejä, että sen takia se yhdistää jonkun Trumpin ja Putinin ja jonkun Erdoganin ja ties kenen tämmöisen niin kuin hyvin eri tyyppisistä taustoista ponnistavien tahojen niin kuin intressit. Ne yhdistyy siinä rahassa. Ja tämä on se ongelma, koska taas ihmisillä meillä on paljon erinäköisiä intressejä. Meillä ei ole semmoista samanlaista tapaa niin kuin artikuloida ne jotenkin semmoisen yksittäisen ja yhden niin kuin asian puolesta. Ja se tekee tavallaan tästä niin kuin meidän tavallaan niin kuin alistetun luokan hommasta niin kuin hankalaa. Että me ei löydetä niitä yhdistäviä tavallaan niin kuin tunnusmerkkejä ja asioita. Aikaisemminhan se oli helppoa, kun kaikki oli samassa tehtaassa työssä, niin se oli erittäin helppo sitten lyödä niin sanotusti perseet penkkiin ja sitten vaikuttaa siihen. Joo, mutta siinä on paljon eri tekijöitä. Siis nykyään ehkä puuttuu tällaiset yhdistävät sosiaaliset kohesiot ja tämmöiset niin myöskin niin sitten sitä kautta mahdollisuudet protestoida. Koska työtön ja tämä tyyppi, joka yksin täällä Kelan lappuja lukee, millä se voi niin lopettaa sen, että Että tosiaan pitäisikö meidän mennä tuonne Kelan toimistoille sitten valtaamaan ne vai niin kuin mikä on se? Mä en oikein osaa sanoa, siis tämä pitäisi tapa oikeasti protestoida nykypäivänä. Siis yksi iso ongelma tässä on esimerkiksi se, että kun näitä asioita ei mun mielestä jotenkin, niin kuin, vaikka niitä tutkitaankin, mutta niitä jotenkin osata ottaa niin kuin poliittisesti käyttöön. Että mä nyt aikaisemmin puhuin näistä, että mikä mua ihmetyttää näissä niin kuin salaliittoteoreetikoissa on siis se, että ne yrittää tavallaan selittää asiaa, joka on jo niin kuin ihan ilmiselvä. Mutta niillä ei ole minkäännäköistä käsitystä siitä, että millä tavalla luodaan joku konkreettinen liike tai joku, jolla muutetaan niitä asioita. Mm. Ja tämä on aika iso ongelma. Ja itse tälleen, kun mä oon kuitenkin koulutukseltani niin antropologia, tutkinut aika paljon näitä alkuperäiskansayhteisöjä ja muita, että miten siellä on tavallaan niin kuin hoideltu asioita, niin tämä ehkä se fataalein on niin kuin asia, että olen tuossa pohtinut, on siis se, että miten kapitalismi on kyennyt tässä nyt varmaan viimeisen 150 vuoden aikana valtiarallaan niin kuin atomisoimaan meidät sillä tavalla, että meillä semmoinen yhteisöllisyys ei niin kuin enää oikein niin kuin skulaa. Että asioiden jakaminen on jotenkin niin kuin hankalaa ja asioiden, että me jotenkin kuvitellaan olevamme niin kuin itseriittoisia ja jotenkin niin kuin itselähtöisiä tietyllä tavalla. Ja se on, niin kuin, se on hyvin niin kuin hankala. Siihen on vaikea sitten tavallaan ikään kuin
miten mä sanoisin, kun mä oon antropologin, mä käytän tätä artikulaatiotermiä, joka tarkoittaa siis asioiden niin kuin yhdistelemistä tai tavallaan niin kuin ymmärtämistä. Niin et miten me voitaisiin niin kuin pohtia, nyt puhutaan, tämähän on vähän muotia tämä tämmöinen, kylläkin tämmöinen uusi yhteisöllisyys tai sellainen, mutta sekin tapahtuu jotenkin niin kuin falskilla tavalla mun mielestä.